Hei! Hei! Hyvä! Hyvä, että oot kunnossa. Joo, sori, et joudut keskelle mun taistelua roistua vastaan. Mä en yleensä tee tämmösiä virheitä. Mut olin aika hypenä vapaapäivänä uudessa mestassa. Mutta olit iso apu. Kiitos. Nappasin hänet! Ykkössankari. Kaikki voiva. Hän on täyttä totta. Hän näyttää ihan erilaiselta silmästä silmään! Ai niin. Nimmari. Minne mun pitäis... muistioon! Hän teki joo! Kiitos todella paljon! Se tulee olemaan perintökalleus! Perrekalleus! Okei. No, mun pitää viedä tää kaveri poliisilaitokselle. Nähdään taas ruudun toisella puolella.